Taas tuli todiste siitä, että kaikkeista on kaikkein hyvien kuvauspaikkojen eteen. Mä just kävelin tuosta vitun lumipenkan läpi, jossa mulla oli maksimissa polviin asti luntaa. Mulla on täällä joku saatanan kesäkengät, eli ei yhtään kiva. Niin kuin. Ja mä seison tällä hetkellä tälleen vähän vinos tuohon kameraan päin, niin sekin on ihan perseestä. Ja jos mä joudun nyt, niin kuin, mä käännän tälleen asentoa silleen, että mä oon kameraa päin, niin nyt mulla on taas 5 kiloa lunta kengissä. Että hyvin meni taas tämänkin videon alku. Mutta moi vaan kaikille katsojille taas. Mitä teille kuuluu? Mulle kuuluu hyvää täältä Oulusta tällä kertaa viikonloppuna videota. Koulut on alkanut nyt. Mulla alkoi keskiviikkona. Mulla oli lukiota. Lukiota oli keskiviikkona. Silloin alkoi mulla koulu. Muilla alkoi joskus. Saat alkaa torstaina. Muistaakseni ellen ihan väärässä ole. Oli ihan oikeastaan jees aloittaa koulu, koska päästä ne asuntolalle taas näkee niinku kavereita, joita ei ollut nähnyt niinku hetkeen aikaan. Niin se on aina mukava nähdä taas niinku pitkästä aikaa semmosia oikeasti tärkeitä ja semmosia ihmisiä, joiden kanssa sä niinku vähän niinku elät ja oot eniten tekemisissä, niin niitä oli tosi mukava nähdä sitten loman jälkeen, koska mä olin lovan siellä Rovaniemellä, niin mulla ei ollut mahdollisuus nähdä ketään kavereita täältä Oulusta. Sitten mä voisin kertoa vähän sitä loudspadista, kun mä sain sen silloin. Eli mä oon nyt harjoitellut sillä ihan siis niin kuin järkyttävän paljon. Mä osaan sillä soittaa nyt 2 biisiä. Kysymys kuuluu, kumpi täällä kiinnostaisi kuulla enemmän ensimmäisenä, kun mä mietin, että jos mä kuvaisin siitä jonkun videon, että mä sinne näkyy, kun mä painelen niitä nappeja. Ja sitten sen lisäksi mä vielä laittaa sinne musiikit siihen. Niin, kumpa te haluatte kuulla ensiksi? Haluatteko te kuulla Sail-biisistä semmosen dubstep-remixin? Vai sitten haluatteko te kuulla Imagine Dragonsin Radioactive-biisistä semmosen remixin? Sanokaa mielipiteenne tuolla alhaalla. Eli se on luultavasti sitten seuraava video, mikä tulee. Että mä soitan sitä loudspadia, että oikeasti kuulette, että mitä kaikkea sillä voi tehdä. Täällä on oikeesti kylmä. Täällä on niinku, mä en tiedä paljon täällä on pakkasta. Täällä on varmaan jotain 15-20 paikkeilla. Yritin mukaan, että tämmöhän väliin, ettei tuule hirveästi, mutta mulla tuli vähän kiire, niin mä en hirveästi ehtinyt katsoa, että tuuleeko täällä vai ei. Mutta mun mielestä täällä on vähän semmonen viileä viima, niin mä jouduin tulleen tämmösen kelin kanssa kuvaamaan videota, koska täällä olisi kohta taas hämärää, että mä vois kuvata taas mitään. Mä halusin nyt kuvata teille videon. Mä oikeastaan tiiä, mitä mulla piti puhua silleen tässä. Mulla ei edes ollut mitään aihetta. Mä niinku mietin tossa, kun mä laitoin hiuksia, että mistä mä voin puhua nyt tässä videossa. Ja mä en siis oikeasti keksinyt varsinaisesti yhtään mitään puheenaihetta tälle videolle. Että tää on huomattavasti randomimpi video, mitä muut saattaa olla. Tuolla näkyy ihmisiä. Voi tänne. Ei. Hyvä ajoitus ihmisillä, tuosta tulee just joku tyttö ja sitten tullaan autolla hakemaan tossa. Mä seison vieläkin tällä vitun kinoksessa ja katon puhelinta. En tunne itseni yhtään oudoksi tai tyhmäksi tai mitään vastaavaa. Ja muutenkin siis aina tuntuu, että just silloin, että kun täälläkään ei oikeesti niinku liiku ihmisiä tyyliin yhtään, niin täällä ei niinku oo ketään. Niin tuppa vähän olemaan sillä, että aina just silloin, kun sä ajattelet, että nyt täällä ei ole ketään, ei näy missään mitään, ei minkäännäköisiä merkkejä siitä, että täällä voisi olla joku. Sitten mä menen kuvaamaan videota, niin ei kai sieltä tule helvetti koko saatana Oulun niin kuin asukkaat tulee tänne se terve! Tälleen pienimuotoisesti yliammutulla vertauskuvalla. Mutta niin. Mä en oikeastaan tiiä, mulla ei varmaan kannattaisi yhtään pidempään venyttää tätä videota, koska mä en oikeasti keksi mitään puhuttavaa tässä. Ja koska sä oikeasti pyysit multa, niin Sini, terveisiä sulle, oot tärkeä mulle. Ja niin, sä sanoit, että mun ei tarvi, mutta mä haluan nyt, ja sä sanoit siitä, niin mä nyt teen tää, eli terveisiä sulle. Eli joo. En varmaan ala yhtään tämän enempää venyttämään tätä videota, koska mulla ei ollut mitään varsinaista puheenaihetta tähän, niin saatte nyt vähän tämmösen pienimuotoisesti hatusta vetäissyn videon tähän väliin. Ei toivottavasti haittaa.
muista tykätä videosta, jos tykkäsit, eli jätä peukku alas, jos et tykännyt, kerro kommentissa, miksi et tykännyt. Muista käydä tsekkaamassa nuo somelinkit, missä mä hyörin, tuolta löytyy alhaalta ne linkit. Ja täällä sulle videota oli kuvaamassa Justi Juuso, eikä kukaan muu. Nähdään seuraavassa videossa, se on sitten ensi kerralla. Moi moi!